Se vaikka liikkuroimaan. Seuraavista liike kaukaa. Hei. Ahdollista. Tärkeää. Vasempaan maks. Käännös vasempaan maks. Käännös vasempaan maks. Käännös vasempaan maks. Liike space. Okei. Siis teet muutama ihan omaa ja älä käytä kuin muodossa. Siinä on semmoisen muutama vasemmalla käydä. Voinko mä käyttää siinä jotakin makkupalaa vai ei? Kokeile ensin ilman makkupalaa. Käsi oli kuitenkin silleen semmoista asennosta, että sulla olisi navi. Niinpä, joo. Mutta siis, jos mulla ei ole ollenkaan mitään, niin sit se on niinku sen näköistäkö se oli siinä liikkuroinnissa. Ei se kauhean huono mitenkään siinä kyllä ollut siinä liikkuroinnissa. Musta tuntuu vaan, että mä törmään siihen aina. Se ei käytä niinku tavallaan sitä takapäätä niin hyvin. Joo, siis siinä oli vähän niin kuin, että ne ei ollut siis kaikki identtisiä. Et osa oli oikein hyviä ja osa oli vähän huonompia. Et mä luulen, että teidän niin molempien toiminnassa oli epätasaisuutta enemmän siinä liikkuroidussa. Se voisi olla katsoa kuitenkin, vaikka ei sitä ahan kanssa joskus tehdä silleen, että tietyllä tyylillä, askeleella ja on tullut siihen tulokseen, että minä en pysty sitä kisossa tekemään. Jos mä oikein keskityn treeneissä, mä pystyn. Mutta se, että ei tarvitse lähteä niin teknisesti miettimään, jos tuntuu se hankalalle, mutta voisi silti vähän miettiä, että on kummalla jalalla kääntyminen voisi olla parempi. Koska nyt se mun mielestä aika usein teet semmoisen vähän sen päälle sivuun. Aika isolla. Jolloin se, niin, että ainakin mä tekisin silleen, että jatkaisin vaikka vaan tänne suoraan. Mutta sä lähdit niinku mennä poispäin, kun olisit näin sulkytten. Joo. Niin se mä luulen, että se on sille vaikeampi. Vaikka sit miettiä, että tehdään silleen suoran puolella jalalla vähän kääntymään. Niin niitä voisi testata niitä. Esimerkiksi nyt tehdään useampi silleen, että kääntää suoran puolella jalalla ensin. Että mitä se näyttää. Vai vaikka sitten sillä toisella. Nyt sä, joo, joo. Joo. Koska nyt sä teit jo osan semmosesta silleen, että teit niin, että sitten laisi kääntymään, niin sä teit tänne. Mä sanon, että mulla ei mitään logiikkaa, mä en tiedä. Niin mä luulen, että se voi olla sille vähän vaikeampi pysyä sellaisessa semmosessa. Eikä nyt liian moni, mutta toki kannattaa. Ei liian moni, mutta sen voi katsoa, että olisi jompikumpi jalka parempi alkaa. Ilman, että sä mietit, että mihin kohtaan sä muuten ne aidat. Se ei vaikka voida nostaa samanlaista neliöä, mutta teit ilman koiraa. Ei ollut koiran puolella. Saa sitä niinku käyttää sitä takapäätä. Niin, tai se ei niinku tästä lähde reagoimaan vielä se koira, niin se tulee vähän törmäystä siinä. Mutta ehkä se ei vaan vielä niinku tiedä sitä. Pystyy se tekemään semmoista, että sä vähän myös tähän askelia. Teet näin, ja se vaan kääntyy, niin sitten rakennetaan ja askelia toisenpäin. Joo, totakin olen kokeillut, jos niin tuntuu, että kokee sen ja näen. Vähän hätiintyy. Niinpä.
Mä luulen, että siinä minkä sä näytit sen auttaen, niin se suurin apu koiralle oli tää sun olkapää, joka kääntyy. Ja nyt kun sitä ei oo, niin se ei lue sitä sun muuta, niin sun askelia se ei lue niin hyvin, se lukee tätä, mutta tämähän sitten on taas niin ikään kuin isoin ja iso kroppa tää tämmönen. Miten mä voisin sitten opettaa sitä, että on pistää Miten? Vasemmalle sä voit alkuun toistaa siinä sen sivukäs. Kulmaa ja toistaa sen sivukäs. Kyllä se koira joutuu siinä tekemään sen työn samanlaisen, mitä sitten haetaan niihin käännöksiin. Oi, hyvä! Sitä olkapäätä niin käännetään. Sä voit ihan hyvin antaa naamipalkan niihin pysähdyksiin, jos se tekee hyvin. Niin, sun tulee hyvin helposti, kun sä alat sitä miettiä, niin sun tosi helposti lähtee. Tulee. Kun tavallaan siinä sä teet vähän sitä koiran työtä, jolloin se koira ei tarvitse miettiä, ja sitten sitä apua ei tule, niin se ei tiedä, mitä se kuuluu tehdä. Tee nyt sitten 2 pysähtyä ja 3 ei pysähtyä. Hyvä. Se jouduttaa reppana vielä hirveästi itse pohtiin. Niin varmaan. Ai sivu. Joo, me päätettiin, että ei me sulle mitään askelkuvioita kyllä keksitä, että se... Jos se tuossa jo pohtii niin paljon, niin se vaan sekoittaa sua enemmän. Ei se kun kisoissa vähän jännittää muuta, niin ne varmasti just jää sitten toteuttamatta. Vähän niitä paremmaksi. Joo, mutta tämä oli oikein hyvä teeri, tämä viimeinen. Eli tällä se niin kun alkoi oikeasti käyttää hyvin sitä pyllyä. Sulla tuli vähän vielä sitä olkapääjuttua, mutta ei se nyt ole niin vakavaa. Kunhan muistat, että et ikinä käänny niitä eteenpäin, koska silloinhan se koira ei joudu tekemään juuri mitään työtä, vaan sä voit alkaa ehkä vaikeuttaa niitä, että astut kulmassa vähän taaksepäin. Että sit koiralla tulee oikein korostetusti kyllyyttä siinä. Mutta tähän se vastasi tosi hyvin. Mitä tämä tosi ehdottomasti. Et niin, että osaan tulee se pysäys ja sitten siihen tai pari pysäystä ja sitten ei tulekaan pysäystä, jos se käyttää niistä sitten. Joo. Yleisesti muuten kannattaa niin koittaa pikkuhiljaa niin siihen totuttautua itse, että ei sun tarvitse niin sillä sekunnilla sellaista liikkuvia. Sä voit ihan virtaa niitä muutama asioita vielä. Sä mietit jossain käännös vasemmalle mars. Vasen. Ei sun tarvitse sillä. Niin se on vaan niin ainakin semmoinen paniikkitila. Aivan. Kyllä sulla niin harjoitellaan paljon sulle liikkuroitaisia. Että sä et niinku sillä sekunnilla sitä, että sä voit ihan kalssarit vasemmalle selvästi. Ja silloin on niinku aika, ettei tule semmoista hätiköityä juttuja. Joo. Surukana ja... Mitä voi olla niin lähdetään suorittamaan. Joo. Kovas vastustus sitten. Joo. Sieltä vasempaan seis. Tehdään uudestaan 2 ja sieltä vasempaan seis.
ok. Se oli mun mielestä ihan ok, mutta vaatii vielä semmoista vähän niinku rutiinia lisää jotenkin. Mutta se oli ihan hyvä, että sit vähän sinne taakse voida väistää niinku sen, että no nyt mä oon alkanut opettaa, koska mulla aikaisemmin ei ollut sitä. Sitä voisi ehkä vielä hetken aikaa tehdä isompana ihan näin. Koska nyt se oli aika pieni, mikä se kuitenkin isossahan sitten allakin on semmoinen pieni. Mutta ehkä voisi olla vielä hyvä tehdä sitä isompana sitten. Mutta hyvin siihen reagoit, sä lähtikö taas, kun tuli vähän liikaa, sitten se lähti liikaa eteen ja muuta, että voisi ehkä koittaa sen vielä selkeästi tehdä hetken aikaa. Ja sitten ehkä siihen loppuun sä voit toistaa sen sivu, koska jotta se ei ajaudu sinne yli, vaan se voisi karppina. Tavallaan kun sä pysähyt, niin sä toistat vielä sen sivun tai sivulle. Tai se on pikkasen isompi se pakitusapu siinä alussa ja sitten ennen kuin pysähdyt, niin sanot sen sivuudesta. Sivu. Sivu. Jee, no paremmin. Joo, vähän oli etupäin. Joo. Mä voin valitettavasti joutua niin paljon miettimään, niin se lisää sitä, että se niin vähän vasempaan menisi vaan. Mut kyllä niin tuolta se varmaan tulee. No niin. Sivu. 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 Joo, vähän se tekee sen semmoisen pomppimisen ja istumisen kautta, että se ei osaa ihan nousta tälleen ylös ja peruttaa. Mutta se on se makuasia, että haluat sä, että se tekisi tälleen sen seisaalleen. Se voi tehdä sen niin noinkin. No, jossakin vaiheessa se oli siis semmoinen paljon huonompi tavalla, että se tuli tähän eteen. Joo. Mun mielestä tärkeintä on se, että se päätyy oikeaan paikkaan ja nythän se oli jäänyt se vinoon, mutta se itse korjasi. Niin se on mielestäni, että paikavartta eihän nyt läheskään kaikki perukka. Ja se on myöskin niin integratoitu siinä isossa kokonaisuudessa. Tietenkin se, että jos pomppisi rumasti ja muuta ja vinoa, niin se olisi isompi virhe, mutta se, että vasta pienellä pompulla on se pääty oikeaan paikkaan, niin se on myös tärkeää. Sitten se on siitäkin, kun on se lähtee juoksemaan, että se näin. Näin, ja sitten se tekeekin tänne. Se joutuu niinku oikeaksi pakittaa. Tai sitten semmosia, jos on jäämässä, kun monihan lähtee pakittaa vähän tonne, niin teetkin tänne oikeaksi sen. Jos teet vähän isommaksi, mutta se kyllä tuli niinku tosi hyvin. Se teki sen lopun oikein viimeistä hyvin. Se oli hyvä. Toistoja niinku vaan, että saa sen semmoisen. Tää on vähän semmoinen, mitä jää treenaamatta. Joo, niin onkin. Treenaa vaan eteenpäin. Toistoja tosissaan.